SAK:n kyljessä elävä Suomen ammattiin opiskelevien keskusliitto SAKKI säilyttää valtionapunsa, vaikka muut ammattiliittoja lähellä olevat nuorisojärjestöt menettävät tukensa. Eduskunnassa tänään käsitelty nuorisolaki vie kuitenkin perustelujensa mukaan valtionavut kaikilta järjestöiltä, joiden tarkoituksena on edistää ammatillista järjestäytymistä. Tässä talossa pitää majaansa SAKKI ry, siis Suomen ammattiin opiskelevien keskusliitto. Sillä on mitätön vuokra, mutta miljoona omaisuus. Liiton isä, kätilö ja kummisetä on SAK:n entinen johtaja, nykyinen valtiovarainministeri Eero Heinäluoma. Eduskunta käsittelee tänään ja ensi viikolla nuorisolakia, joka on viemässä valtionavut järjestöiltä, jotka edustavat vain yhtä koulutusalaa tai joiden tarkoituksena on edistää ammatillista järjestäytymistä. Menettäjiä ovat opettajaksi opiskelevien liitto, STTK-opiskelijat ja tänä vuonna vaivaisen 1 000 euron valtionavun saanut insinööriopiskelijoiden liitto, mutta ei 340 000 euroa napannut SAKKI. Kyllähän tässä aika epätasa-arvoiseen tilanteeseen on jouduttu, koska meidän toiminta on hyvin pitkälti samanlaista kuin tämä SAKKI ry:n toiminta. Eduskunnassa etenkin kokoomuslaiset ovat raivoissaan lain tulkinnasta. SAKKI ry:n sääntöjen 2. pykälä määrittelee yhdistyksen tarkoitukseksi ammatillisen järjestäytymisen edistämisen. Vielä viime viikolla näytti eduskunnan sivistysvaliokunnassa, että SAKKI pantaisiin samalle listalle muiden AY-sidonnaisten liittojen kanssa. Toisen päähallituspuolueen edustajat joutuvatkin nyt selittelemään. Tätä suhdetta pitää tervehdyttää, että tässä näiden järjestöjen SAKin ja myöskin SAK:n tulee huolehtia siitä, että tämä ei tule ongelmaksi. Nelosen uutisten tänään keskustalähteistä kuuleman tunnustuksen mukaan keskustalaiset eivät halunneet lähteä rettelöimään asiassa, koska silloin Eero Heinäluoma olisi tehnyt asiasta hallituksen sisäisen luottamuskysymyksen ja lopputulos olisi ollut sama.